Olemme Santeri ja Herbertti ja aiomme mennä metsästämään. Mikä tuo ääni on? Olen Kääpiö, ja jos ette toteuta toivettani, kiroan teidät. Luuletko, että muka tottelisimme sinua ipana? No, hyvä on. Jos ette toteuta toivettani, saamanne pitää. Kirous on nyt oleva yllänne. Uskotteko te tuota pikkuista kääpiötyyppiä? Mene sinä, Santeri, sinne suuntaan, niin minä lähden tänne. Hyvä on. Heippa. Minäkin tästä lähden. Hei, tuolla on 2 villihevosta. Minäpäs ammun ne pian. Ensiksi ruskea. Herbertillä ei ollut kyllä kovin hyvä kohtalo. Herbertti, voi ei, hän on kuollut. Vertakin näyttää olevan aika reilusti. Mikäs vuori tuolla? Mennäänpäs tutkimaan. Voi ei! Oho, Santerillekaan ei käynyt kovin hyvästi. Kiroukseni kävi siis toteen. Halveksun vielä hänen ruumistaan. Ja myös Herbertin. Halveksun vielä lisää heidän ruumiitaan. Nam verta. Nam. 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 Makoisaa verta.